Tämä on suuri päivä ja erittäin tunteellinen minulle. Ja ehkä aluksi kaikki haluavat kuulla muutaman sanan Jarnosta. Hän oli määrätietoinen, hyvin älykäs, kielitaitoinen, edustava, mutta myös hyvin turvallinen. Hänen kanssaan oli hyvä elää. Ja hän vaati paljon itseltään, mutta hyväksyn, että hän vaati paljon myös minulta. Me muodostimme yhdessä tiimin, jolla hän voitti maailmanmestaruuden. Hän oli mekaanikko ja hyvä ajaja ja minä olin ainoa avustaja. Ja se on harvinaista näissä piireissä. Ja tunsin hänet läpikotaisin, koska ehdimme olla 11 vuotta yhdessä, vaikka hän kuoli nuorena. Ja siitä ajasta meidät vihittiin Turun tuomiokirkossa ja olimme 1,5 vuotta aviossa. Hän oli perfektionisti, mutta myös mielellään auttoi muita, jos jäi aikaa. Ja kuten Patsas kertoo, hän oli hyvin leikkisä ja iloinen luonteeltaan. Kuvaveistaja on hyvin onnistunut saamaan hänen iloisuutensa esiin tässä Patsassa. Ja sen jälkeen, kun hän oli voittanut maailmanmestaruuden, hän pääsi viimeisenä vuonna Yamaha-tiimiin ajamaan, mutta hän oli onnellisempi yksityisajajana. Olimme vapaita kuin taivaanlinnut menemään kisasta kisaan, mutta myöhemmin Yamaha-tiimi vaati ja hän ei ollut enää kovin onnellinen, koska hän tunsi olevansa tallissa vain pieni pelinappula. Ei se päätekijä, joka voittaa. Ja tämä oli hänelle niin, että hän ei niin hyvin talliajana viihtynyt ja kerran hän sai tallimääräyksiä. Tämä varmaan kiinnostaa. Hän ei suostunut ottaa niitä vastaan, se oli Salzburgissa ja hän ajoi vaan entistä lujempaa näyttääkseen, koska hän tiesi, että hän on nostanut Yamahan maineen. Ja tiimi ei voi hänelle mitään. Hän sanoi, että hän vaikka lopettaa tähän paikkaan, mutta hän haluaa voittaa. Ja se, että hänet valittiin Hall of Fameen, niin moni varmaan luulee, koska hän on maailmanmestari, mutta vain yhden kerran. Ja hän menehtyi radalla, sen takia luullaan, että hän on Hall of Fameissa, mutta hän pääsi siihen 13 jäsenenä sen takia, että hän aloitti uuden ajotyylin laittamalla lantionsa pyörän ulkopuolelle. Ja se on tyyli, jolla tänä päivänä MotoGP:ssä ajetaan. Eli hän on uuden tyylin kehittäjä. Ja koska hän ei viihtynyt tässä tallielämässä, niin hän sanoi, että hän lopettaa 2 vuoden kuluttua. Maksimi 2 vuotta. Ja se, että hän halusi aina ylöspäin, niin ensimmäisenä vuotena hän sanoi, että jos hän nyt voittaa yhden maailmanmestaruuden, hän jatkaa vielä tavoittaakseen toisen. Mutta jos hän voittaa 2, niin hän lopettaa. Ja sen jälkeen hänellä oli hyvä koulutus insinöörinä, niin hänellä oli halu siirtyä normaaliin työelämään ja hän halusi perustaa perheen ja hankimme lapsia. Ja lopuksi haluan kiittää ystäviämme Italiasta, Petrignano di Assisi, Motoclub Jarno Saarista ja kuvaveistäjä Elia Alunni Tullinia tämän patsaan saamisesta tänne ja myös Turun kaupungin avusta ja patsaan perustamisessa ja kaikkia niitä vapaaehtoisia japsistarat, Turun moottorikerho, Paroninpojat, jotka ovat tehneet vapaaehtoistyötä tämän hyväksi. Vorrei ringraziare molto nostri amici italiani, Motoclub Jarno Saarinen di Assisi, il scultore Elia Alunni Tullini per questa statua. È un grande giorno per me e per noi tutti. Leggende vivono eternamente.
Legendat elävät ikuisesti. Legends live forever.